Veikko Varis päätti kokea elämänsä seikkailun tutustumalla kalliomaalauksiin. Yhtenä iltana Veikko oli suorittamassa iltalentoaan Enonkosken Havukkavuorella, kun hän törmäsi kalliossa olevaan maalaukseen. Hän ihmetteli ääneen, mikä tämä kummallinen läiskä on. Yhtäkkiä joku vastasi hänen kysymyksiinsä. Vastaus kuului jostakin ylhäältä. Veikko katsoi ylös ja näki pöllön. Se oli Helmipöllö. Helmipöllö kertoi Veikolle, että kyseessä oli kalliomaalaus. Veikko ihmetteli, miten tuollaisen maalauksen on joku voinut saada aikaan. Veikon mieleen juolahti monenlaisia kysymyksiä, joihin hänellä itsellään ei ollut vastauksia. Onneksi Helmipöllö kuitenkin osasi vastata Veikon kysymyksiin. Helmi kertoi Veikolle, että vanhimmat kalliomaalaukset ovat syntyneet Suomessa noin 7000 vuotta sitten. Helmi kertoi, että kyseinen läikkä kuvasi ihmisen kämmentä ja se saattoi olla jopa 6000 vuotta vanha. Veikko oli aiemmin ihmetellyt sitä, miten kyseinen maalaus on voinut säilyä niin pitkään. Helmi vastasi Veikon kysymykseen sanoen, että Suomessa kalliomaalaukset ovat tehty punamullalla, jonka päälle on jähmettynyt piikalvo. Tämän lisäksi Helmi paljasti monia muitakin tosiseikkoja kalliomaalauksista. Kalliomaalaukset sijaitsevat vesistöjen äärellä, pystykallioissa, koska vesitiet olivat keskeisiä maalausten teon aikana ja veteen liitettiin erilaisia uskomuksia. Kalliomaalausten paikat ovat valittu useista syistä. On esimerkiksi haluttu merkitä tai haltuun ottaa tietty paikka. Helmi ehdottaa Veikolle tutkimusmatkaa, jonka tarkoituksena on tutustua Saimaan kalliomaalauksiin. Veikko hymyilee, sillä tutkimusmatka on juuri sitä, mitä hän juuri nyt kaipaa. Veikko ja Helmi sopivat, että retkelle lähdetään heti aamun koitteessa. Huonosti nukutun yön jälkeen Veikko vihdoin herää ja valmistaa itselleen retkieväät. Kyllähän kunnon retkeilijä tarvitsee kunnon eväät. Väsymys kaikkoaa Veikon silmistä, kun hän näkee Helmin valmiina seikkailuun. He lähtevät kohti Juvaa. He valitsevat matkareittinsä kuten entisaikojen ihmiset. He lentävät vesireittejä pitkin, niin kuin entisaikojen ihmiset ovat kulkeneet niin jäätä kuin vettäkin pitkin. Lentomatka Juvalle sujuu mutkattomasti, ja pian he huomaavatkin olevansa perillä. Toinen kalliomaalaus häämöttää jo heidän edessään. Veikon suu loksahtaa auki, sillä tämä kalliomaalaus ei muistuta yhtään edellistä kalliomaalausta. Helmi kertoo, että kalliomaalauksia on erilaisia. Tämä kalliomaalaus kuvaa ihmishahmoa, mutta kalliomaalauksen aiheina on voinut olla myös hirvieläin, veneet, sarvet, linnut ja käärmeet. Aiheiden vähäisyyden ja käsialan perusteella on epäilty, että vain muutamat ihmiset ovat maalanneet kalliomaalauksia. Veikon ja Helmin retki saa jatkua kohti Ristiinaa. Ristiinassa Veikko näkee Helmin mainitsemat sarvi- ja venekuviot. Helmi jatkaa kertomustaan kalliomaalauksista kertomalla kalliomaalauksen ajoituksesta. Ajoitus on hankalaa, mutta vihjeitä on saatu muun muassa kuvamaailmasta, kuten eläimistä, ihmisistä, esineistä ja tapahtumista, sekä löytöpaikoista ja kuvien edestä saadusta materiaalista. Meillä Suomessa ajoitukset perustuvat sijaintikorkeuteen, kivikautisten asuinpaikkojen ja järvihistorian antamien tietojen yhdistämiseen. Kuvia voidaan myös vertailla keskenään. Matkan viimeisenä kohteena on Savonlinna, jossa Veikko saa tutustua lintukuviin, erityisesti joutsenenkuviin. Kuvien erikoisuutena on se, että se on maalattu siirtolohkareeseen. Nyt Veikko on vieraillut jo 4 Suomen 95 kalliomaalauskohteesta. Ilta pimeenee ja pienten lintujen on mentävä nukkumaan, joten Helmi ja Veikko palaavat kotiinsa Enonkoskelle suurta kokemusta rikkaampana.